Nostetaan uusi kaasupullo paikalle. Alempi hihna kannattaa jättää paikalle ja avata ihan auki. Ja ylempi kannattaa ottaa kokonaan auki. Eli kiristetään kaasupullo paikalleen tänne kaasukoteloon näillä hihnoilla. Niin, että molemmat hihnat on kiinni. Täydempi kannattaa jättää taakse, jos laittaa täyden pullo ja laittaa tyhjä tähän eteen, niin sitten on helppo tuolla matkassa vaihtaa tonne taakse täyteen pulloon kaasut ja ostaa tyhjä tähän eteen. Muuten sille ei ole merkitystä kummin päin kaasupullot on. Aina kun laittaa uuden pullon, niin tää ylempi hihna avata kokonaan ja alempi hihna kannattaa ottaa isolle lenkille tänne alas, niin sen kaasupullon saa helposti nostettua siihen paikalle. Nyt nostetaan toinen pullo siihen paikalle. Näin. Ja sitten kun tää alempi hihna on täällä ollut löysällä, niin tän saa helposti kiristettyä tästä pullon ympäri. Ja sitten vaan pujotellaan tää toinen hihna täältä paikalleen. Se on vähän aina semmoista pujottelua, mutta sen saa täältä pujotettua sitten paikalle. Ja kiristetään sekin kiinni sille, että molemmat kaasupullot on varmasti kiinni. Ja sitten ruvetaan kytkemään kaasua. No niin, eli kytketään kaasupullo. Tässä on tämmönen suojakoppa päällä. Tää kannattaa säästää vaan. Se menee aina kaasupullon mukana vaihdossa. Tässä on musta tämmönen korkki. Ja tää otetaan pois tästä kaasupullosta. Ja huomaa, että kaasupullossa on aina vääränkätiset kierteet. Se kääntyy aina eri suuntaan kuin normaalisti. Niin se on monella semmonen ongelma. Sitten ja kaasu pyöritetään vaan tästä, kuten huomaa, niin oikeaan suuntaan ei mene, vaan väärään suuntaan menee. Kiristetään pulloon. Mä käännän sitä vähän kohti tuota kaasupulloa, että se ei ole noin pingottuneena. Ja sitten meillä on tämmönen avain. Muovinen, tähän ei saa missään nimessä koskaan metalliavaimilla mennä koskemaan kipinävaaran takia. Ja muutenkaan sitä ei saa koskaan liian kireille kiristää, mutta tällä muovisella avaimella sen saa kiristää. Tää löytyy aina autosta tuosta kaasupullojen päällä olevasta lokerosta. Ja tällä silleen, että se on suurin piirtein napsakasti se kiinni pohjassa. Ei liian tiukalle saa kiristää, mutta silleen, että se on kiinni. Sitten voidaan kokeilla kaasuhana tästä auki. Ja sieltähän ei saa tulla mitään. Pieni haju voi tulla jossain tilanteessa, jos tässä on tämmönen turvaventtiili. Ja nyt kun kaasupullo on ollut kiinni, niin tästä pitää painaa ja päästää kaasu tonne sisälle. Ja tää voi joutua tekemään useamman kerran, jos jääkaappi ei vaikka lähde päälle, jos siellä on ilmaa paljon järjestelmässä, niin sieltä pitää ensin saada se ilma pois ja sitten sen jälkeen vasta tää tavallaan vapautuu. Nyt siellä on kaasut päällä, uusi kaasupullo kiinni, sitten vaan kääntää sen niin, että se ei ole solmussa ja tarkistaa vielä pullon kireyden. Ja ei muuta kuin kovaa käyttöä. Ja sitten kun tää kaasupullo menee tyhjäksi, tuon toisen voi kytkeä tuolta takaa käyttöön. Eli kaasupullon tyhjenemisen huomaa siitä, että kaasulaitteet ei toimi. Se on kaikkein helpoin tapa siihen.